Se syö, kun sen on nälkä, kun se syö. Koirasta ei tule hyvää karhunlihaa. Minulla oli kerran rohkea karhukoira, jonka nimi oli Riki. Se oli niin vahva, että pelkäsin sitä. Se söi karhulla heti ja luulin, että se oli hyvä merkki. Se hyökkäsi heti karhun nähdessään ja luulin, että se oli hyvä merkki. Mutta rohkeus koitui sen kohtaloksi ja luulin, että se oli hyvä merkki. Siihen riitti yksi ainoa isku. Ja se kuoli siihen paikkaan. Ja luulin, että se oli hyvä merkki. On vain hyvä, että hopeanuoli on hopeanuoli aluksi. Isoisä, hopeanuoli on sairas. Se makaa aivan liikkumatta. Isoisä! Hiljaa! Oh. Lopeta, Daisuki! Oh.